No niin, se olisi taas mummolan joulukalenteri aika. Katsotaanpas mitä tänä päivänä luukusta löytyy. Se olisi 12 luukku tänä päivänä. Meillä on nyt tämmöistä pientä askartelua tähän päivään. Tähänkin päivään, joo. Askartelua voi olla ihan koska vaan. Äiti tykkää sitä askartelua. No joo, mä oon semmonen ripeltien, tai tykkää semmoista ripeltämisestä. Mä meinaan nyt askarella tosta semmosia, tai semmosia hunajakellon pallon. Että mä teen tälleen nyt, että mä saan kerralla useamman pyöreen. Niin mä yritän taitella tämän paperin nyt. Miksi teet noin? No, että mä saan kerralla niinku useamman pyörylän. Niin mä taittelen. Voisihan se yksi kerrallaankin toki leikkailla, mutta... Niin. Mutta kun minä olen nyt... Niin sä vaan siitä piirrät. Mä piirrän tästä niin kuin tälleen ympäri. Aha. Niin sitten tästä on yksinkertaisen helppo leikata nämä irti. Okay. Sitten siitä tulee aika monta ympyrää jo valmiina. Katsotaan, mitenkä mun onnistuu tämä leikata. Tämmöistä kannattaa käyttää, jos on tällaisia jotakin... Apuvälineitä. Niin, siis mitä tahansa huushollista löytyy. Siellä nyt on aika monta tavaraa, mikä on pyöreitäkin malliltansa, niin niitä vaan käyttää tuommoisena stanssina siinä sitten vähän niin kuin apuna. Sehän voi olla lasi tai... No voi olla, ihan niitä on kaikkea... Purkki tai... Kaikenlaista... Korkki tai... Tavaraa monessakin. Purkin kannet on aika hyviä. Yleensä. Että niitäkin olen useasti käyttänyt niitä purkin kansia. Sitten se riippuu vähän, että minkä kokosta tästä on tekemässä, niin sitten se, tietysti se apuvälinekin pitää valita sen mukaan. No, tästä tuli nyt kerralla siis niin kuin 6 kappaletta ja mä tarvin niitä vielä lisää, niin mun täytyy tehdä näitä enempi. No, sä teet ne tässä. Joo, mä teen nämä. Niin nyt mä taittelen nämä kaikki ensin tälleen kahtio. Mm-hmm. Tässä nyt vähän aikaa tästä taittelemisessa. Ennen kuin pitäisi yrittää osua sitten ihan niin kuin aika hyvin. Kohikkaa, ettei mene ihan kovin epämääräisesti ne taitukset. Jos olisi jotain kiiltävää, vaikka niinku folion tyyppistä, niin siitähän tulee sitten ihan kivan näköisiä semmoisia kimaltavia palloja. Niin, joo. Jos olisi taikka sitten vaikka eri värisiäkin niitä tommosia foliopapereitahan on. Ja kun niitä laittaisi niinku vuorotellen eri värisiä, vaikka no hopeita ja kultaa tietysti, ja sittenhän niitä on moneraisia muitakin semmoisia niinku hohtavia papereita, eli niitä voi olla vaikka violettia ja punaista ja on nähnyt muistaakseni sinistäkin. Jos onko semmoista mitään suihkutettavaa liimaa? No en mä ole kyllä. Semmoista spray-liimaa no, ei ole? Ei ole. En mä. Okei, no niin sitten se ei onnistu. Mä ajattelin, että sit kun se olisi valmis, kato, spreijaa liimaa ja heittää sitä kaikkea niitä semmoisia... Niin, niitä hileitä. Semmoista glitteriä heittäisi sinne sisään, niin sitten se olisi niin kuin...
Joo, no en voihan semmoista olla. Mä en nyt ole kyllä vaan itse, mä en ole itse tavannut kyllä semmoista missään. Sitten niin kuin tämänkin saisi tavallaan vähän kiinni. Niin joo, voisi olla kyllä. En tiedä, voi semmoisia ollakin. Tämä tuli vaan tämmöinen. Kyllä en kaikkia asioita tässä maailmassa nyt ollenkaan pitänyt silleen jyvällä. Silmällä. Niin. Jaha. Missä vaiheessa meidän liima täältä tulee? Pitääkö sinua avata sitä? Hieman. Onko se kuivahtanut tuonne? Ei. Tämä on nyt tietysti sitten juurikin tämä vanha liima, joka ei toimi. Minun täytyy hakea se tuoreempi liima, kun on toiminut. Niin, tämä ainakin näyttää täältä toimiva. Elikkä tähän keskelle. Ensin pistetään liima ja annetaan sen sitten kuivahtaa siihen. Vaan keskelle ainoastaan. Niin. Tässä tapauksessa nyt vaan keskelle. Aha. Kunhan sitten päästään jatkamaan tätä hommaa. Just. Eli nyt menee tähän keskelle. Kello 6 viisari. Taikka 3. Niin, tai 9 tai 12, riippuu ihan mistä päin katselee. Ihan näin juurikin. Kyllä. Se on tämä askarteleminen kyllä semmoista vähän niin kuin nollaamispuuhaa. Elikkä, saanko mä tuon pallon kotiin? No sä saat tämän pallon kotiin, ei ole. Mulla ei paljon ole niitä joulukaristeita. Ja nyt kun sä tässä katselet, niin sä voit saada tämmöistä paperiakin. No ei, mulla ei iske koskaan sitä inspiraatiota. Niin, mä ajattelin, että mä voin antaa tätä paperiakin tästä. Mä ajattelin, että nyt sä selpalkaan koristit. Sitten sä voit tehdä kuinka monta palloa kotona. Ouch. Koska tää on niinku oikeasti tällaista niinku tuiki kivaa hommaa. Sulta sekä niin hyvin, niin mä en tiedä, että viitinkö tää kevaa sitä. No niin, kiinni. Mikä kerta vaan. Kaikki osaa tehdä kyllä. Onni. Ennäs lähtee. Ettiin parempia paisen tuon väärin. Aisa muutaman päivä. Hiukan voi sanoa semmoisella alavireisellä mielellä. Ihan siitä syystä, että nykyinen, mä kattelin eilen telkkarista, sanottiin, että ikäihmiset on tosi tyytyväisiä tähän, THL oli tehnyt tämmöisen tutkimuksen, tähän nykyiseen niin kuin näihin palveluihin ja kaikkiin tämmöisiin. No, mä en nyt ihan samaa kyllä voi allekirjoittaa, koska täällä ainakaan niin ensinnäkin lääkäriin pääsy on hiukan hankalaa, pitää olla niin kuin en tiedä, mitä siinä vaaditaan, että pääsee oikein varsin sinne lääkäriin. Mutta sitten jos sinne pääsee, niin sitten tuppaa olemaan niin, että se hoitomääritelmä on sitten niin kuin, että ota vaan lisää lääkkeitä. Niin, paljon lääkkeitä. Josta ei kyllä. Tutkita ei kyllä. Eihän se elämän, se asia ja vika ei niin kuin korjaannu. Pelkällään niin kuin syömällä on jotakin kipulääkkeitä. Niin, mutta tämä on semmoinen asia, että kun että ne tykkää ne lääkärit mennä sinne vaan isoon kaupunkiin, missä on hyvä palkka. Ja ehkä ne tutkimukset tyytyväisesti on tehtykin juuri jossain keskellä kaupunkia. Tai no joo, mä ihmettelin kyllä eilen, kun mä sitä vasti, kun mä kuuntelin, mä että ahaa, kaikki on hirveän tyytyväisiä. Niin kuin no joo. Vaikea on saada tämmöisille maaseudulle. Varmaan ne on palvelu. Siellä tosi tyytyväisiä ja niillä varmaan toimii kaikki hyvin. Ja hyvä, että heillä toimii. Mä sitä moitin, että siellä toimii, mutta kyllähän nyt olisi kiva, jos toimisi täälläkin. Itsellänikin menikö siinä melkein vuosi, kun mä sen hammaslääkärin ajan sain ja nyt se on sitten lauantaina. No niin, mutta siis joo. Täällä nyt on ruvettu siihen, että ne purkaa niitä viikonloppuisinkin niitä tulleita jonoja. Toki hyvä on, että purkaavat jonoja. Joo, joskus pääsee elämänsä aikana. Niin. Se on ihan hyvä kyllä siinä. Hampaat nimittäin vaan on semmoinen, mikä pitäisi olla ihmisellä kunnossa, koska
se vaikuttaa koko yleiseen niin kuin kroppaan. Että se ei ole silleen... No, mutta kun on perinnyt tällaiset... Joo, ikävä. Kyllä olet saanut nämä oikeasti nämä huonot geenit näissä hampaissa. Minulla on tosi huonot hampaat ollut aina, että niitä on korjattu. Mä en edes tiedä, kuinka monta paikkaa mulle on laitettu vuosien aikana. Ja on jouduttu poistamaan hampaita. Että... No, se on. Kaikki ei saa hyvää hammasluustoa. No ei. Mutta niitäkin ihmisiä on, joillakka on sitten suotuisen hyvä hammasluusto. Ja se on kiva, että niitäkin ihmisiä on. Heille se on ihan hyvä asia. Joo, vallankin tiedän yhden ihmisen aika läheltäkin, jolla on hyvä hammasluusto. Ja ei ole juuri tarvinnut sitä hammaslääkärikäyntiä koskaan, eikä haluaisi mennä, koska hän myöskin pelkää hammaslääkärissä käyntiä. No se on meille ihan yhtä. Mutta minäkin pelkään. Niin minäkin. Se on ainoa, mitä mä pelkään. Että mikähän siinä on, että siihen aikaan, kun itse oli niin kuin semmoinen koululainen ja tämmöinen, kun käytiin hammaslääkärissä, niin se oli niin, se oli toisenlaista, se mentiin niin kuin se hammaslääkäri ehdoilla, eikä niin kuin sen pienen ihmisen ehdoilla, että sitä piti vaan niin kuin, että suu auki, nyt ei tehdä, nyt pitää olla vaan siinä ja niin, mulla se pelko tulee siitä lapsuuden kokemuksesta. Niin, no juu. Se ei ollut kyllä oikeastaan, no, hammaslääkäri ei tiennyt sitä, mutta mun viisauden hampaassa oli 4 juurta ja ne oli kaikki koukussa. Tai siis ei ollut vielä viisauden hammas, vaan joku no, mikä muu hammas siihen aikaan. No, olihan se Porissa se oli. Kyllä no, se mutta oli eihän siihen aikaan viisauden hampaat vielä tule. No en tiedä, mutta se oli ihan kauimmainen kulmahammas. Niin, no joo, on, hankala jo ne on kyllä. Niin. Joo, se oli varmaan aikamoinen tuskallinen kokemus. No. Kyllä. Siitä se sitten lähti, se ajatus. Niin, pelkääminen. Niin. Niinpä niin. Ei se ole kivaa kyllä. Ei niin. Vaikka on sekin työ jonkun tehtävä ja... Hyvä, että on niitä hammaslääkäreitä, jotka kouluttautuu siihen ammattiin. Kuulhan. En tiedä sitten. Mä oon ajatellut, että niin kuin hammaslääkärit yleensä ja hoitoalan henkilökunta ja tämmöiset, niin kuin, jotka työkseen tekee näitä tämmöisiä ihmisille aika rankkojakin toiteita, niin mä oon miettinyt, onko ne niin kuin eri rotua. Onko ne niin kuin syntymästään lähtien eri rotua kuin... Siinä niinku ne jotenkin tuntuu, että ne niinku on sellainen niinku karskilla meiningillä. Vaan, että no ei tässä nyt mitään, vaan tästä suoraan näin pystyisi. En pystyisi ollenkaan siihen hommaan. Mutta ehkä sen takia musta ei koskaan siis tullutkaan. Niin, se on just, enkä ole hakeutunutkaan sille alalle ikinä. Niin, niin. Musta ei siihen olisi. No, se mut hampaista. Sitten, niin joo, mutta sitten on niitä henkilöitä, jotka pienestä pitäen on nähty, että he ovat sitä sorttia, että he pystyvät hoitamaan. Niin kyllä, sekin on totta. Että luonnekysymys. On, ja heistä näkee, että heillä on niinku luontainen kyky hoitaa. Niinku. No nyt on kaikki nämä kappaleet liimailtu. Eli ensin liimattiin keskelle sille, niin kuin jokainen tälleen yksittäin yhteen. Sitten liimattiin kahdesta kohtaa näin. Niin. Ja nyt mä yritän... No annetaan sen kuivua. Vähän tai aikaa, mutta sitten tänne pitäisi nyt laittaa tänne reunalle. Mulla pitäisi olla sellainen lanka. No niin. No, täällä hakea langa. Langat haetaan sitten. Haetaanpa langa. Langan nyt tuohon keskelle. Niin. Sä laitat liimaa keskelle. Joo, mä laitan tällä liimalla tähän niin, että se liima niinku pitää sen tässä. Mm-hmm. Mä tarkoituksena nyt laitoin sen niinku kaksinkertaisena, että siitä on sitten helppo tehdä semmonen lenksu. Niin. Ja nyt mä vedän tälle puolelle ne
kaksi raitaa. Kaksi raitaa, mutta mä laitan myöskin toiselle puolelle. Kaksi raitaa. Näin. Ja sitten mä yritän nyt varovaisesti kientää se ympäri. Tää on aina niinku hauska juttu tämä, että kun yrittää olla niinku varovainen, niin sitten kädet lipee, kun ton pitäisi jäädä tuonne väliin ton langan. Että nämä saisi puristettua ensin kiinni, että ne pystyisi sieltä sitten hiljaa aukomaan. Kivan näköinen punainen pallo. Nyt vielä puristaen kiinni tuosta. Oliko se edellinen pallo näin kivan punainen? Edellinen pallo. Minkä sä teit samantyyppisen? Vähän niin kuin harjoitettu. Se oli kuule ihan ruskeita. No niin, mä voin ottaa tämän punaisen pallon. Sä saat tämän punaisen pallon, ei ole mitään väliä. Tämmönen, kuulkaas, tuli tästä pikkusesta pallosta. Eli mä voin antaa myöskin punaista paperia sulle mukaan. Ei tarvitse. En mä vitti kuluttaa sun kaikkia hienoja askartelupaa paperia. Niin. Mutta tämmönen on helppo askarella. Ja tää on itse asiassa aika mukavan näköinen. Niin, kyllä on se. Että eihän nää nyt ikuisuuksia siis kestä tietenkään tämmöiset paperipallot, mutta eihän näitä nyt tarvitse kestääkään kauan. Ei. Mä voin laittaa sen ulko-oveen silleen, että se tulee siinä. No et sä ulko-oveen laita tätä, koska se kastuu ja sit se menee heti paikalla. Sisäpuolelle. No ja sisäpuolelle, niin. Koska mulla on se ikkuna siinä. No siinä joo, mä ajattelin, että sä nyt ulkopuolelle voi laittaa paperipalloa. Ei tietenkään. Mutta tämmösen, ole hyvä. Kiitos, kiitos. Laitat äiti. Sen sitten sinne, mihinkäs tykkäät. Niin. Että siinä äitähän voi tehdä vaikka lahjaksi ihmisille. No joo, tämmösiähän nyt tekee kuka vaan ja ihan helppoja askarteluja. Eli tähän nyt meni minulla niin sanotusti kaksi tällaista paperia, mitkä mä niinku taittelin muutamaan kertaan. Kaksi A4:sta, vähän liimaa. No, joo, eikä sekään nyt mennyt kaikki, kun tästähän nyt sitten jäi tämän verran näitä, että tästä voisi tulla hyvin pienet pallot näistä edelleen, kun leikkaas pienellä muotella, niin tulisi vielä pienemmät pallot. Jos haluaisi tehdä niin kuin kauhean tarkkaan, ettei no, menisi niin, hirveästi hukkaan, niin minähän en näitä, mä vaan tämän kohan tästä. Ei tietenkään sä et koskaan mitään. Mä aina yritän ajatella, että mitä sitä lopusta voisi tehdä. No. Se on jäänyt mulla vaan ikävä kyllä päähän. Ei se haittaa. Se on nyt semmoinen juttu, minä en voi sille mitään. Mitä seuraavaksi? No, sitten mä ajattelin, noin. Kuusi vai? Niin. Kuusi. Ajattelin kuule kuusta. Onko se? Mutta. Se ei ole kuitenkaan ikuusta. Niin. Tämä on nyt tämmöinen valkoinen talviasuinen lumikuusi. Lumikuusi. Mäpäs teen niin, että mä tästä yritän saada neliömallisen. Mitä? Mikä idea siinä on, että sä taittelit sen? No. Mikä idea siinä nyt on? Onhan siinä omat ideansa kaikissa jutuissa. Että täytyy saada tää vielä niinku
tässä nyt mulla mättää, kun mä en saa tätä siihen. Nyt tuli tuumaustauko. Niin, eli nyt mä sitten tämän paperin siis, mitä oli näin. Niin taittelin sen, kun niissä oli kulmat, niin ne niin kuin tällä tavalla näin. Eli tää on nyt niin kuin näin kulmittain auki. Jos tästä nyt saa selville. Sitten mä yritän ruveta kääntelemään tästä näitä siipilöitä tähän keskelle. Sitten mä käännän vastaavasti täältä puolelta. Näin. Katsotaan nyt, miten mun käy, kun mä leikkaan tuosta sitten tuo ylimääräisen pois. Sitten mä pikkusen tähän nyt pistän itselleni merkkiä. Mä yritän katsoa, että ne tulisi samoille kohille. Käännetään nämä näin. No niin. Sehän on hieno. Tänne voi sitten tänne sisälle tehdä siis, jos haluaa semmoisen tuen. Kyllä tämä näinkin pysyy pystyssä. No sehän pysyy noin. Wow. Nyt oli hieno äiti. Se on semmoinen niinku, vähän niin kuin kuusen näköinen kuusi. Niin. Vähän tämmöinen talvinen kuusi. Niin. Siis pihakuusi. Ne pihakuusi. Jos siihen haluaa, niin siihen voi sitten vaikka piirtää vaikka noi valot tai jotain. Tähteä siellä ei nyt ole, mutta siellä pihalla yleensä niissä kuusissa paljon tähteä näy. Sulla on täällä vähän samalla ajatuksella tämä. Vai? No ota vaan se sieltä. Siellä on tommonen. Tämmönen, mikä on tehty. Tää on nyt tämmönen kuusi, minkä tässä joku päivä sitten värkkäsin. Niin. Että se on tämmönen. Monia erilaisia samanlaisia laitettuja haitariksi. Joo, elikkä mulla oli tämmöstä. Mä voisin semmoisen tietysti tehdä tässä nyt vielä sitten tommosen kuusen. Elikkä mä otan täältä näitä. Mä en tiedä kuinka monta. Oho, nyt ei vielä ihan sinistä kuusta varmaan tehdä. On sekin värisiä kuusi. No onhan sinistäkin kuusta ehkä joo. Vähän, no ei se ihan sininen. Ei se noin sininen kuitenkaan ole. Mutta semmoinen vähän sininen. Mutta lähtee siis. Tämän kuusen tekeminen lähtee siis sillä tavalla, että laitetaan tämä paperi näin tietenkin. Mm-hmm.
Ja sitten mä piirsin suurin piirtein, niin kuin yritin piirtää, että minkälainen se olisi se, niin kuin se puolikas siitä kuusesta. Niin. Mutta jos mä nyt haluaisin tehdä semmoisen... Niin kuin terävän kuusen. Niin. Tehdäänkö terävä kuusi? No terävä kuusi. Tuokin on kiva. Itse asiassa voihan se olla tuommoinen pörrönenkin kuusi. Tai tuommoinen, tuon mallinen. Se, kaikenlaisia kuusimalleja on olemassa. Mutta esimerkiksi jos toi on vaikka valkoinen, tulee... niin sitten se voisi olla tykkylumikuusi. Nyt tulee tämmöistä terävämpää versioa. Nyt on terävä kuusi. Niin, nyt mä yritän leikata ensimmäisen mallin tästä. Ja sitten tehdään tällä mallilla sitten noi loput. Siis sehän voi olla ihan just sen mallinen, kun itse viivat piirtää. Ja... Joo, joo. Ja eihän sen tarvitse aina olla realistinenkaan. Sehän voi olla vaan mielikuvitus. No ihan juuri näin. Kun me ollaan aikuiset, ollaan aina, että se pitää olla realistisen näköinen, niin se menee. Ei tämäkään ole välttämättä ihan realistisen näköinen. Miksi sen tarvii olla? Ei sen tarvitse. No ei tarvi. Ei todellakaan tarvi. Semmoinen, mikä näyttää itselle hyvältä. Mutta jos nyt aukaistaan tämä, niin tämä näyttäisi nyt tämmöiselle kuusille. Mutta niin. Sitten kun se on näin, niin sitä tulee nyt tämmöinen. Ja sitten kun ne pannaan tähän näin, niin niistä tulee niin kuin silleen, mä teen nyt näitä useamman. Joo, hetken niin sitten, jatketaan niin, sitten, kun sitten voisi. Katsotaan, miltä se sitten meinaa. Niin tulipa vaan tässä mieleen, että tuo joulupallo ja tämä äitin kuusi, niin jos haluaa niin kuin askarille tämmöisen kukassa olevan kaktuksen, niin tähän näyttää ihan just siltä. Eikö vaan äiti? Kaikkea sullakin tulee mieleen. Mielikuvitus. Kyllä. You know. Joo, se tässä kyllä kukkii näköjään aika hyvin se mielikuvituskin. No niin, mä oon nyt leikannut näitä hetkinen 2, 4, 6, 8, 10. Niin, mä nyt niin siis näitä 10 kappaletta nyt leikkasin. Näitähän voisi leikata vaikka kuinka paljon. Mutta siinä nyt tämäkin piisaa. Hmm. Tuo mukaan, jos mä tekisin nyt samanlaisen nyt kuin systeemillä kuin mitä on tuon tehnyt, niin nämä tapahtuu sillä lailla, että mä en tätä sisäpuolta nyt laita ollenkaan liimaa. Elikkä nyt mä liimaan siis vaan tämän seuraavan ainakin tähän. Elikkä mä laitoin tuossakin sillä lailla, että joko sinä kerkisit saada itsesi piiloon. Tämä liimapurkki halusi vähän aikaa huilata. Onko sulla tässä nämä ulkosyrjät kiinni? Ei ole siinä mitään ulkosyrjät kiinni. Ne on auki kaikki. Eipä sulla. On. Eli nyt mä oon nämä välit niin kuin laittanut ja nyt mä laitoin tonne sisälle kahteen kohtaan siis tuota liimaa. Niin. Että mä saan sen niin kuin... Vau. Niin nyt... Tää on niinku tämmönen kuusi. Nyt jos aukee niinku olis, täältä. Sä tekisit tämmöstä jotain niinku esimerkiksi tämmöstä nukke teatteria, niin tuohan voisi olla sen metsän sankka kuusi. Kuusi metsän kuningas oikein. Niin olis kyllä. Ja tänne kun vielä panemme sitten jonkun latva tähden tässä kun kerkiämme, niin tämähän on aina. Toihan onnistui erittäin hyvin. Tää on nyt tämmönen kuusi. Jeps. Onko meillä muuta? No on meillä sitten vielä semmoinen tähti. Tähtikin vielä? Niin. Vau, wow, tämähän on ihan superjakso. No. Tää tulee, niin kuin tästä tulee kaikille ihan älyttömästi nyt semmoista niin kuin hyvää. No joo, kaikki tykkää varmaan minun lisäkseni myöskin tästä askarteluhommasta. Ja... Paitsi minä, mutta... No sinä kuvailet nyt sinä... Minä kuvailen. Niin, ja kyllä... siellä nauttia sitten myöskin joulupallosta kotona. No, kyllä mä kaikista tuotoksista nautin, siis valmiista tuotteista, mutta se varsinainen prosessi. Mutta hei, mä lupaan tässä ja nyt, että joku kerta minä askartelen ja äiti kuvaa. Selvä, tää pistettiin korvantaa. Joo. Täällä se on. Se on siellä. Korvan takana. Ja sitten voitte joskus oikein kuunnella, kun te siellä oikein haikailette ja pyydätte. Ja, no sitten. Ja oikein toivotte, niin sitten ehkä no voi sitten, katsotaan. Sitten jossa... me muistetaan joku kerta, milloin niin. Arsi on luonut askareen. Kyllä joo, mä oon nyt luvannut sen. Se on, pitää niin siinä onneksi on hyvä
puoli tässä asiassa. Niin. Mulla on hyvä muisti, mutta se on lyhyt. Mutta meillä, mulla on kaikilla hirveän hyvä. Meillä on myöskin pitkä. Ei ole lyhyt. Se siinä on. Mutta tämä on nyt tässä tämä joulukuusi, tämmöinen joulukuusi. Asia selvä. Ja sitten mä ajattelin sen... Vielä kerran. Joulutähti. Elikkä. Mulla on siis tätä... Se on niin kuin ihan lahjapaperi. Tämä on nyt perinteistä joulupaperia. Joulupaperia, mitä laitetaan niin lahjaan. Aivan täysin samanlaista paperia. Tuo on tämmöistä punaista. Ja sopii varmaan, että se on punainen tässä tapauksessa. Niin. Mä tästä yritän nyt leikkaa sellaisia suikaleita ihan ekaksi, koska ne pitää ensin leikkoa. Voishan se varmaan olla esimerkiksi hopeita tai kultaista. Kaikkea mahdollista voisi olla. Voisi aivan hyvin. Mulla ei vaan ole. Niin. Mulla on vaan tätä. Ja tätä on nyt jonkun verran, että nyt katsotaan sitten sen mukaan. Elikkä nyt teemme ensin tästä niin, että mä leikkaan näitä ihan siis pitkiä soiroja. Yritän päästä tuosta välistä nätisti. Tällä lailla voi myös tuhota kaikki joulujälkeiset lahjapaperit. Ettei tarvitse heittää roskikseen. Niin, tämä on viime vuotista, että jos ei halua samanlaista joulupaperia, mitä edellisvuonna käytti, niin tekee niin, siitä sitten. Eikä se sitten, jos on lahjat avattu, niin mitä niillä paperilla tehdään? Ne heitetään roskiin tai poltetaan. Niin, no juu. Mutta tässä tapauksessa ne voi käyttää uudelleen. Tämä on nyt semmoinen kierrätys. No kyllä, kyllä voi. Aivan hyvin. Mm. Tai olettaisiin näin. Eli nyt mä otin tuosta vähän mallia, että mä saan nyt sitten tehtyä tämän. Joo. Näitä pitää olla aika monta. No. Aika monta täytyy näitä tehdä. Mä näytän nyt leikon tässä, niin sitten jatketaan. Kun mä olen siinä vaiheessa, että jatketaan, niin sitten jatketaan. Sitten jatketaan. No niin. Mä nyt taitan siis, mä oon nyt jo taittanut noin neljä muuta, niin mä taitan nyt tämän viimeisen vielä, että näette, mikä mulla on tässä tää meininki. Ja sä taitat nyt reunan. Joo, mä taitan sitä sen takia, että mä saan, mun täytyy nyt katsoa sitten, että nämä on samanlevyisiä suurin piirtein. Joo. Että ne tuota niin pysyy sitten nämä... Mitat näissä niin kuin yksissä tuumin. Mm-hmm. Okei, ja sitten se tarvitset noin päin. Joo, koska. Mä leikkaan nämä auki. Aha. Elikkä tästä tulee nyt niin sanotusti 10 tämmöstä. Jos. Ja sitten me otetaan toi liimaus tässä vaiheessa, koska se on helpompaa vasta tässä vaiheessa tämä liimaaminen. Okay. Elikkä nyt mun täytyy siis saada liimattua. Mä nyt, no se on vähän sama kumpaan, mutta tajanpa laittaa tälle puolelle tämän liiman. Elikkä niin sitä ei tarvi ihan hirveätä määrääkään tietenkään sen verran, että se pysyy tuossa kiinni. No sitten liimat ne kaikki samalla tavalla. Joo, kyllä. No niin. Kaikki liimataan samalla lailla. Okei, jatketaan siitä. Jatketaan siitä sitten, kun ne on liimattu. Kaikki materiaali tähän mennessä. On valmis. No niin, sitten jatkamme. No sitten jatkuu. Jatkuu sitten hyvin yksinkertaisesti. Taittelemme nämä näin ensiksi. Aha. Jälleen kerran. Okei, no jälleen kerran, kun sä leikkaat, niin vai? Ei vielä leikata mitään. Aha. Ensin teemme näin. Sitten niitä onkin yhteensä 20 vai?
ei näitä ole kuin vissiin 10. Voin vaikka tietysti laskea väärinkin. Okei. Ei siis. Missä teikkaa? Näitä ei leikata nyt siitä niin kuin enää. Ah, okei. No sitten niitä vaan sitten. Okei. Tällä tavalla ne vaan on ensin näin. No niin. Mutta nyt kun ne on näin. Yes. Niin sitten mä otan tästä liimaa jälleen kerran. Keskelle. Tähän alhelle ja sitten tähän keskelle. Aha. Ja sitten tämä pannaan kiinni. Teemme saman tälle seuraavalle. Joka ainoalle. Okei. T-liima. Niin. T-liima. Terveisin liima. Juurikin. Näin se oli. Elikkä. Nyt nämä on kaikki liimattu näin. Niin sitten me jatketaan sitä samalla tavalla, että me liimaamme nämä kaikki päällekkäin. Aha. Elikkä nyt jatkuu tämä sama päällekkäin liimaaminen. Elikkä teetä. Ja sympatiaa. Juurikin sitä. Teetä ja sympatiaa. Ja mä sitten, kun tämä on tehty taas, niin pääsemme siihen jatkoon. Mm-hmm. Mm-hmm. Nyt ne on kiinni kaikki toisissaansa. Sitten täytyy saada leikattua siihen sitä tähän muotoa. Niin otetaan näistä reunoista nyt ihan ekaksi. Pois näin ja sitten voitaisiin leikkaa tosta. Tästä tulee tämmöistä silippua nyt vähäsen, mutta... No sen voidaan kierrättää niin. No sitä me ei nyt kyllä kierrätetä sitten muuta kuin pannaan tuonne sekajätteeseen. No niin, tai sitten jos haluaa tehdä niitä konfetteja, niin pistää pyörimään sen. Niin, tästä voitaisiin heitellä näitä. Niin, niin silleen kivasti. Siinä on muuten ihan hyvä idea, mutta kun siinä on yksi huono puoli. No. No kun se on minä, joka siivoon ne. Niin, en mä tiedä, onko se huono puoli. On. Onko se huono? On se huono. Ei ollut hyvä. Ei ollut hyvä. Ja sitten me ehkä ei nyt niinku ei sitten kierretä niitä ollenkaan konfettina. No. Katsotaan sitten nyt kohta, kun mä saan tän auki. Vielä vähän sen täytyy tuota. Näin paljon tuli ylimääräistä jonninjoutavaa roskaa ainakin. No niin. Sitten meidän täytyisi tietysti liimata vielä tämä kiinnittämä tähti. Tältä toisesta reunasta. No niin. Tähän oli jotkut äitiltä jo kysynyt ja pyytänytkin. Joo, tässä oli muutama toive ollut tälle, niin minäpäs nyt sitten liimailen tämän kiinni asti. Niin... Katsotaan, miten tämä nyt sitten onnistuu. Sitten näitä voi näitä kohtia, jos niitä ei ole kaikki ihan kunnolla, niin voi niin kuin korjailla siinä välillä sitten vielä. Jos lisää. Joku liima on huonosti tai liima aukeaa tai jotakin, niin laittaa vaan uudestaan se sitten kiinni. Niin. Mutta vähän nyt on vaan paperia, niin kuin nyt näette, niin tuokan ei meinaa pysyä. Ja lisää liima. Mutta kun se siihen kuivaa, niin kyllä se siinä sitten pysyy. Täältä nyt tämä liima aukesi, koska tämä ei ole pysynyt tällä puolella. Niin nyt meidän täytyy pitää täältä kiinni. Yksi hyvä konsti tietysti olisi, jos olisi auttanut antaa niiden kuivaa kauhean paljon paremmin näiden väliaikojen, niin silloinhan tässä ei olisi mitään ongelmaa.
Niin. Kun mä en tiedä, mitä niin, nyt tässä niin kuin yhtään mittaan, niin joo, vähän tämmönen mulla ei nyt kuivannut niin kuin mikään näistä niin kuin hetkeäkään. Ajallinen resurssiongelma. Mutta tähti on tämän näköinen. Tähti on siinä. Ja sitten siihen voi tehdä sen naru, niin kuin tuossa niin. Tuolla jo elikkä ikkunassa on sellainen. Niin. Vähän samanlainen. Vähän samanlainen. Ehkä tästä tulee Arsille joulutähti ikkuna. Se voi hyvin olla. Niin, painemmeko tähän punaisen naru? No, laitetaan punainen naru. Niin, katsotaan miltä se sitten näyttää, kun panemme narua siihen. Niin saat nyt punaisen pallon ja punaisen tähän joulutähden. Joo, kiitos. Yritän tuolta tehdä reikää. Tästä naru kaksi kerro. Ei se ollutkaan. Siis nyt tuli justi, näitä tulee näitä siis yksi kaksi mieleen joku asia. Niin, nyt tuli mieleen asia, kun mä kattelin viime lauantaina tätä minun mieliohjelmaa, myöskin tätä Strömsö-ohjelmaa. Niin siinä oli, kuulkaapas, pitkästä aikaa vierailevana Mikael Björklund. Mm-hmm. Joka oli ihan silloin alussa Strömsön niitä kokkiohjelma-osioita tekemässä. No niin. Ja tiedättekö, kun mulla on siis niin kuin ilo sanoa tässä, että minä olen saanut käydä Mikael Björklundin siellä Ahvenanmaalla, kun hänellä on se oma semmoinen ruokapaikka siinä toisella puolella Kastelholman linnaa. Niin. Niin me ollaan käyty siellä Jussin kanssa lounaalle. Hän tuli siihen ihan oikeasti meidän pöytään juttelemaan. Ja hän kehu kovasti hänen anoppinsa tekemään leipää. Ja siis hän oli ihan oikeasti sellainen niin kuin hyvin ystävällinen ja mukava ihminen. Siis tuli siihen meille juttelemaan. No niin. Niin nyt tuli tästä, en tiedä mistä se nyt tuli tästä joulutähestä minulla mieleen, en tiedä, mutta nyt vaan tuli. No nyt tuli Arsille joulutähti ikkuna, kun sä valitit eilen, vai mikä päivä, että sulla ei ollut mitään joulukoristeita siinä. No ei mulla oikein paljon ole. Niin nyt on joulupallo ja joulutähti. Tämä on vähän niin kuin toisenlainen tapa koristella joulu kuin mun siskolla esimerkiksi. Toinen on minimalisti ja toinen sitten toisesta puolesta. Se ehkä on vähän erilainen. Hän ehkä enemmän tykkää joulukoristeista. Mulle riittää nämä kaksi. Tämä on nyt hyvin tämmöinen pelkistetty ja hyvin tämmöinen yksinkertainen. Joo. Ja ei mitenkään hyvin tehtykään, mutta ole hyvä. Eikä hyvä kovin joulu kalliskaan. No ei ollut kyllä nyt. Eikä sitä se mitään. Se on yhtä hieno. Kiitos äiti. Olen nyt ihan kokonaan tehnyt omin käsin. Niin. Omin sitten tämä periytyy tuleville sukupolville. Samuli siitä ikionnellinen. Kyllä varmaan. Jep. No niin. Ei joo muuta kuin tämä oli nyt tämmöinen askarteluversiojakso. Juu, näin on. Nyt oli tämä kuusia päivä ja pallo ja tähti. Niin, tämmöistä kivaa harjoitellaan. Joo. Ei muuta kuin jatketaan. Joo, joo, hei hei. Hei hei. No niin, ja tämä oli nyt tässä tämän päivän luukku. Huomenna tulee lisää.